Rauhan tervehdys teille ystävät kaikille. Kaunis sunnuntai-aamu ja ilo nähdä meitä niin monia tässä koolla. Nyt on ehtoollis Jumalan palvelus, että upeeta, pöytä on katettuna. Se on ihan ihmeellistä ja saamme näin vapaasti olla koolla tässä näin. Tässä on tässä Jumalan palveluksessa vaikka mitä. Menenkö sekaisin siinä, mutta Tommi on tässä lupautunut avustamaan, että missä kohtaa on mitäkin, mutta hienoa, kun on säpinä ja tällä lailla. Ja tietäen sen, että Herra Jeesus, kolmiyhteinen Jumala on täällä meidän kanssamme, niin meillä on hyvä tässä olla, eikö vaan? Rukoillaan tässä alkuun. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä olla koolla. Tämä on meille suuri etuoikeus. Kiitos, että se Pyhä Henki olet meidän kanssamme tässä. Sinä kohtaat meitä tässä ja itse kutakin näin. Kiitos, että saan näin turvallisesti olla ja nähdä, ja että meitä on monia tässä. Meitä on monia tässä, jotka uskomme Jeesus sinuun. Tämä saako meitä rohkaista ja oikein Herra siunaa nämä tilanteet tässä, ehtoollinen ja siunattavat ja vaikka mitä tässä. Kiitos Jeesus, että saamme laulaa vieläkin tässä ja yhtyä yhteiseen lauluun, taivaslauluun. Muista meitä jokaista Jeesus, nimessäsi aamen. Johannes Holmin kanssa me lauletaan alkulaulu. Siellä laulun aika kirja, tai siinä on siinä hengellisessä laulukirjassa on se laulun aika kirja tämän loppuosassa. Niin laulu aika, otetaan laulun numero 9. Joo, ja sen me siis on Herrani. Oot Herrani, kuninkani. En tiedä, mihin suruttasi vertaisin. Oot kaikeni. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Oot turvani, oot suojani, en pelkää mitään, kun sä katsot puoleni. Oot toivoni, unelmani, se täyttyy kerran, kun saa nähdä kasvosi. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus, anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Mepä luen Jumalan sanaa tällä kirjan mukana, niin Johanneksen evankeliumin luku 15. Johanneksen evankeliumin luku 15. Siinä puhutaan, että Jeesus on viinipuu ja me olemme oksat.
Se on huikea näköala. Jeesus sanoi näin, minä olen tosi viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii, ja jokaisen oksa, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, jotta se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan kautta, jonka olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei itsestään voi kantaa hedelmää, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellei te pysy minussa. Ajatapa Herra tahto opettaa, että hän on se runko. Ja taivaan isä on puutarhuri. Ja me olemme oksat. Ja onnittelen sinua, jos olet saanut tulla oksastetuksi tähän runkoon. Ja mä sanon, että kiitos Jumalalle silloin joskus. Minäkin sain tulla oksastetuksi. Ja vielä edelleen. Jumala on hoitanut, auttanut, karsinut. Ja tehnyt semmoista ihmeellistä työtä siinä oksassa, että mä saan vielä kiittää Herraa teidän edessänne, teidän kanssanne. Hän on ollut uskollinen. Hän on johdattanut, antanut valoa elämän tielle. Saanut olla sitä kristityn vaellusta tekemässä, kun tietään, että viholliset ympärillä. Mutta että ajatus, se, että olen oksastettu, niin mulla avautui se sillä lailla, uudella lailla, että itse asiassa me tiedämme tämä, että meillä esimerkiksi se, että meillä on kaikki niin kuin yhteiset asiat tässä oksastettuina, tässä rungossa. On yhteiset ilot ja on yhteiset surut. Ja milloin seurakunnan ruumiissa on surua, se on meidän yhteinen. Ja milloin on iloa, se on meidän yhteinen. Ja vielä se, mikä mulla tuli oikein, että minä tiedän, miltä sinusta tuntuu, sinä ystävä siellä. Musta se on aivan huikea juttu. Sä voit niin kuin vaikka tönästä vieruskaveria ja sanoa, että minä tiedän, miltä sinusta nyt tuntuu. Se on vähän aika että hei, voiko se olla näin? Mutta niin se vaan on. Koska se neste tulee siitä puusta, se vaikuttaa elämään. Silloinkin kun matkan varrellahan tulee siitä, että pidättelee sitä nesteen tuloa. Tulee tottelemattomuutta ainakin, mitä meille miehillä on tyypillistä, että me on kovasti paljon sitä laiminlyöntiä. Ja silloin se neste ei pääsekään virtaamaan silloin. Alkaa yhteys sillalla pätkiä ja menee kylmäksi olo. Ja niin kuin sana sanoo, että ei tuota hedelmää. Ei tuota sitä hengen hedelmää, rakkautta, iloa, rauhaa. Ja minusta tuntuu, että mulla on niin kuin just että kärsivällisyyttä. Ja monessakin asiassa. Mutta kun taivaalla isä käy puhdistamaan, että se tuottaisi hedelmää sinun ja minun kohdalla. Ai kun se tekee välillä niin kipeätä apua, mutta tekee hyvää meille. Ja mulla on semmoinen laulu tähän. Juuri tuohon, että minä tiedän, miltä sinusta tuntuu. Tämä on Pekka Simojoen laulu. Ja tätä mä oon laulunut paljon. Tämä aina herkistää minut. Toivotaan, että minä selviän tästä laulusta. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei enää jaksakaan. Kun se kaikki, mihin luottaa, hiljaa riisutaan. Minä arvaan ajatukset, joita mielessäsi käy. Kun ei valon pilkahdusta edes tunnelissa näy. Mutta silloin, kun ei taakkaa enää pysty kantamaan, juuri silloin isä kantaa lastaan. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei laulu enää soi.
kun on vuodet vieneet ilon, eikä mikään inspiroi. Minä tiedän, mitä on, kun jalat juuttuu rutiiniin. Eikä sydämessä enää edes usko unelmiin. Mutta tiedän, että silloin, kun ei muuta enää voi, Jeesus pitää huolta seuraajastaan. Eikä leipä sinun lapsiltasi tule puuttumaan, eikä öljy sinun lampussasi loista illoinkaan. Sillä Herra kulkee rinnallasi halki mustan maan. Älä pelkää, usko ainoastaan. Minä tiedän, miltä tuntuu sydämessä tuhlaajan, kun saas nähdä kaiken jälkeen isän vastaan juoksevan. Minä tiedän, mitä on, kun alkaa saa taas uudestaan. Kaikki ei pysty Jumalalle mitään hyvää antamaan. Ja silloinkin kuin pelottava maailma, joka kerta isä ottaa vastaan. Ja silloinkin kuin pelottava maailma, älä pelkää, usko ainoastaan. Tämä on niin kuin seniorikristitty laulu. No niin, pastori Tommi Suonpäällä, se tähän kohtaan on ilmoitettava. Ole hyvä. Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Ja rauhaa myös sinne, ystävät, jotka myöhemmin katselette sitten YouTubesta tätä meidän tilaisuuttamme. Todella hyviä uutisia olisi tarjolla. Haluatteko kuulla? Hyvä. Eli vuosikokouksessamme, seurakunnan vuosikokouksessa ilmoitin, että vanhimmistona olemme esittämässä, että Perttu Matliin ja Timo Juntunen liitettäisiin meidän vanhimmistoomme. Ja seurakunnalla oli siis nyt aikaa vaikuttaa tähän valintaan, ja valinta on hyvin yksimielinen. Eli tänään on se juhlahetki, jolloin me saamme seurakuntaa liittää kaksi uutta vanhimmistoveljeä meidän seurakuntamme johtoon. Tätä on paljon rukoiltu. Ja tämä on valtava hetki. Saanko pyytää nyt Perttua ja Timoa tulemaan tänne, jos haluatte lyhyesti jotakin sanoa ennen kuin teidät siunaamme sitten tehtävään. Tulkaapa tänne. Rauha teille kaikille, vajavaisilta ihmisiltä. Luukkaan evankeliumissa luku 9 ja 62 sanotaan, että jokainen, joka auraan tarttuu, niin se jokainen tarkoittaa nimenomaan siinä, että se tarkoittaa, ei tarkoita kaikkia sillä tavalla koko ryhmänä, vaan tarkoittaa yksilöllisesti jokaista meitä. Ja jokainen, joka auraan tarttuu, niin myöskin pitää sitä kiinni ihan tukevasti ja sillä tavalla, että se aura kerran vetäjän vaikutuksesta tulee maaliin. Ja
varmasti kaikki tiedätte ja ajattelette, että missä on se maali ja kuka on auran vetäjä. Jeesus se on. Ja kun me emme katsele taaksemme, niin kuin siinä Raamatunoikeudessa sanotaan, niin sinne kyllä tulee monenlaista mutkaa ja väkkyriä siihen meidän vetämämme vakoon, jos me itse vetäisimme. Mutta kun Jeesus vetää sitä auraa, josta me pidämme kiinni tiukasti, yksilö ihmisinä jokainen omalta kohdaltamme sitä omaa vakoamme, ja ei meidän ole syytä katsella taaksemme, jos sinne joku mutkakin tulee. Kun ohjastamme, me sitä kuitenkin itse sitä auraa ohjastamme, vaikka Jeesus onkin vetämässä. Ei katsella rakkaat ystävät taakse sitä, mikä mennyt on. Se on siellä, ne on anteeksi annettu. Katsotaan eteenpäin siihen auran vetäjään Jeesukseen Kristukseen. Amen. Sitten Perttu. Joo, rauhan tervehys. Kiitos teille luottamuksesta tässä valinnassa. Mulla on ollut semmoinen vuosien varrella jo muutamia ihmisiä joskus ehdottanut, että onko sua kysytty vanhimmista. Mä, että en lähde koskaan semmoiseen, että olen kokenut sen sillä tavalla, että minusta ei ole. Että mulla on joskus vaimokin jopa sanonut, että mä olen väärällä lailla liian kiltin luontoinen. Mutta nyt kuitenkin rukoilin tämän asian puolesta, kun Tommi kyseli ja koin sen sitten sillä tavalla, että minä nyt, että lupaudun tähän ja koetan sen tehtävän Jumalan sanan pohjalta hoitaa ihan oikealla lailla, mitä mulle tulee vastuuta tässä. Että kiitoksia vaan. Amen. Voitte jo mennä tuohon kohta siunaamme teidät. Ja tosiaan nyt niin kuin se käytäntö, niin kuin esitin silloin seurakunnan asiakokouksessa, että vuodeksi he ovat nyt sitten koeajalla nämä meidän veljemme tässä tehtävässä täysin valtuuksin. Eli he on ihan täysin kaikessa, niin kuin me muutkin, jotka vanhimmistossa palvelemme. Ja itseäni oikeastaan vähän hymyilyttää tilanne, että tänäänhän Markus ja Simo-Pekka ovat estyneitä, eivät pääse tänne tulemaan. Tarvittiin heti vanhimmistoveljet, jotka palvelee ehtoollisessa ja kohta uusien jäsenten siunaamisessa, että työt alkaa aika nopeasti. Että kun saadaan veljet polvilleen, niin heti hommiin. Että näinhän se menee. Ja näin se pitää mennäkin. Mutta että Jumalan aikataulut, ystävät, ne on aika mielenkiintoisia, että kuinka hienosti Jumala näkee nämä asiat ja edeltä valmistaa kaiken. Ja muistetaan, ystäviä, nyt veljiämme oikein rukouksen. Me kaikki vanhimmistossa tarvitsemme seurakunnan tukea ja rukousta, että muistakaa, että voimme selviytyä tehtävästä, jonka Jumala on meille antanut. Ja se on suuri lahja, että voitaisiin se lahja käyttää niin kuin Jumala tahtoo. Olkaa hyvä, polvistukaa, niin siunaamme ja seurakunta voi nousta. No niin, kuuluuko? Kuuluu. Isä, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että saadaan olla tässä sun kasvoisi edessä. Herra, tämä on valtava hetki, juhlahetki. Herra, me oikein riemuitaan siitä, että meillä on tällainen päivä valmistettu sinulta. Kiitos siitä, Herra, miten sinun siunauksesi saa oikein laskeutua nyt niin Pertun kuin Timon elämään. Kiitos siitä, Herra, että annat kaiken sen siunauksen, kaiken varustuksen, kaiken voiman, kaiken avun, mitä veljet tarvitsevat tässä jalossa tehtävässään. Kiitos, että sinä siunaat ja sinä teet heidän elämänsä rikkaaksi ja heidän kauttaan myös seurakunnan elämää rikkaaksi. Ja siunataan yhdessä Herran siunauksella heidät. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Aamen. Aamen. No niin, olkaa hyvä, voitte nousta ja tervetuloa palvelemaan seurakuntaa vanhimpina. Siunausta tehtävää. Siunausta tehtävää. No niin, hienoa. No niin. Tervetuloa. Tervetuloa. Hoitetaan pärjätä yhdessä. Pärjätä. Kiitos siitä luottamuksesta, minkä olen saanut ja olen kuullut, että siellä on muutamat sisaret ja velet olleet just sitä mieltä, että näin olisi hyvä. Ja itse kyllä pistin hanttiin niin paljon kuin omasta puolestani fyysisestä olemuksestani kykenin, mutta sitten kuitenkin Tommi, kun kysyi, niin Herra sanoi, että niin se on mentävä. Amen. No niin, ja jotta nämä ystävät pääsee siis heti työn makuun, niin meillä on tullut siirtotodistuksia ja meillä on juhla jatkumassa. On taas hyviä asioita tapahtumassa meidän seurakunnassa. Ja saanko pyytää nyt avioparia Eila ja Toivo Lindruusia tulemaan tänne esille? Heiltä on tullut siis suositus. Aviopari Eila ja Toivo Lindruus ovat Pieksämäen vapaaseurakan varsinaisia jäseniä. He nauttivat seurakuntamme luottamusta ja suosittelemme heitä Harjavallan helluntaiseurakunnan jäseniksi. Pieksämäellä Kari Härkönen, seurakunnan johtaja. Ja sitten saanko pyytää myös Pirjo Timperiä tulemaan tänne. Eli siirtotodistus on tullut Ivalon helluntaiseurakunnasta. Niin. Nyt saanko ystävät teiltä pyytää semmoisen pienen lyhyen puheenvuoron. Meillä on aikaa tutustua heihin sitten vielä myöhemmin vähän paremmin, että tässä yhteydessä toki niin kuin tämmöinen pieni minkä pari ajatusta, mitä voitte tässä yhteydessä nyt jakaa ja haluatte tuoda esille. Mutta toivotetaan ystävät sitten oikein lämpimästi heitä sitten seurakunnan jäsenyyteen nyt tämän tilaisuuden jälkeen vielä, että muistetaan, tämä on tärkeää, että he on tullut nyt koti. Heillä on nyt uusi koti. No niin, olkaa hyvä, tulkaa. Nimeni on Toivo Lindroos. 63 armon vuonna Kankaan päässä kevät talvella sain luovuttaa elämäni Jeesukselle Ristukselle ja ottaa hänet elämäni vastaan omakohtaisena pelastajana, vapahtajana. Ja samana kesänä kävin kasteella minä ja mun serkkupoika ja äiti ja meitä oli kaksi muutakin ja liityimme Kankaanpään seurakuntaan. Eli seurakunta koostuu uudesti syntyneistä uskovista kasteella käyneistä ihmisistä. Tällä matkalla on tapahtunut kaikenlaista. Elämän tilanteita, jotka haluaisin erää uudestaan, ja on elämän tilanteita, joita en haluaisi, mutta niitä ei voi enää pois pyyhkäistä, eikä voi erää hyviäkään hetkiä uudestaan. Mutta tänä armon päivänä olemme tässä ja nyt. Emme lähteneet Pieksämältä omia ongelmiamme pakoon, emme lähteneet seurakunnan ongelmia pakoon, emme lähteneet paikkakunnan ongelmia pakoon, vaan olemme kokeneet tämän yhdessä rukousvastauksena ja johdatuksena. Ja tässä nyt olemme. Aamen. Sitten Eila. No, rauhan tervehdys kaikille tasapuolisesti. Tässä ollaan eikä vielä tietä miksi. Minä tulin uskoon vuonna 1981 elokuussa päivää, en muista, mutta kun se oli hirveä ukoilma ja mä oon se, joka tykkää ukkosesta, niin mä oikein nautin siitä, kun se ryski ja rytisi. Oli telttakokouksessa oikein kunnon tapahtumat ja siellä minä sanoin, että tavallaan, kun mä oon tämmöinen häjypohjalainen akka, niin Jumala pisti mut seinää vasten, että joko tuut uskoon tai et. Ja minä tulin siihen tulokseen, että minä tuun uskoon. Ja siitä asti on taaperrettu. Kaikenlaista on ollut, niin kuin Topikin sanoi, niin kyllä siihen mahtuu, siitä on nyt paljon 40 vuotta aikaa, niin kyllähän siihen mahtuu monta asiaa. Mutta kaikista onnellisia ja kiitollisia minä olen siitä, että Herra on ollut uskollinen ja kantanut tähän hetkeen asti ja antanut voimaa ja rohkeuttakin olla tietyissä asioissa mukana. Ja sitä en tiedä, miten tänne tulee nyt sotkevuttua teidän joukkoista.
Mä käytän sotkeutumissanaa, kun toiset ajattelee, että se on häjysana, mutta mulle se on semmoinen sana, että mä tykkään olla mukana. Ja aina ja elää sitä uskoa ja sitä seurakuntayhteyttä todeksi, että mä en ole mikään penkin kuluttaja sinänsä, vaan mä tykkään tehdä jotain. Ja tulkaa tutustumaan, niin tiedätte, mitä porukkaa me ollaan. Me ollaan ihan normaalia ihmisiä, että voi jutella ja nauraa ja itkeä. Ja halutaan tutustua myös teihin kaikkiin ja osallistua tämän seurakunnan elämään. Ja Herran kanssa yhdessä. Tulevaisuus on auki. Aamen. Sitten Pirjo, ole hyvä. No niin, rauhaa ja rakkautta. Kaverit. Rauhaa ja rakkautta. Mehän tunnetaan jo toisemme, koska mä oon jo ollut täällä, niin mun ei tarvi selittää, koska mä oon tullut uskoon. Mutta sen mä voin sanoa, miksi mä oon täällä. En omasta tahdostani, en vaan Jumalan. Mulla kävi niin, että mä en ottanut niitä koronarokotteita ja mulla loppui työ Ivalossa tammikuussa. Ja sitten mä tammikuusta hulluna rakastuin ja mä ajattelin, että ei ole totta, että näin kävi. Ja hain mun tyttäreni mun kanssa suojelee mua, että Jumala pitäisi musta huole. Koska silloin kun mä oon tullut uskoon, niin mä oon sanonut, että pyhit myös mun ruumiini. Ja mä en halunnut mihinkään langeta, niin mä hain tyttäreni ja hän oli mun kanssa 5 viikkoa. Ja sit mä keräsin kimpsuni ja lähdin. Ja kyllä on ollut kyllä vähän niin kuin jäitä polttelis. Mutta se, että pääasiat mun elämässä tapahtuu Jumalan tahto. Se on tärkeintä ja pitää itsesi puhtaana, koska Jumala ei siunaa synnipäällä ja sen takia mä oon toiminut näin. Ja mä toivon, että mä jään teidän esirukouksiin ja se mun ihmeellinen rakkaus, jota mä en teillä aio puhua kenellekään. Et jos sä oot niin epäkohtelias, että sä kysyt tästä multa, niin hämmästyn, kun mä tässä nyt kiellän sua kysymästä. Niin tämmönen. Mutta näin vaan kävi, että 8 vuotta mä oon ollut leskenä, tai toukokuussa tulee 8 vuotta. Mutta se, että mä haluan, että Jumala siunaa mua. Mä haluan sen sydämestäni. Mä en halua tehdä vääryyttä. Mä en halua tehdä sitä, mikä ei ole hyvää, eikä semmoista antoisaa Jumala silmissä. Mä haluan kaiken siunauksen. Mä haluan enempi. Mä tiedän, että Jumala tekee ihmeet ilman määrää, ja hän voi tehdä ne ihmeet ilman määrää minunkin kohdalla, koska se rakastaa mua. Toivottavasti sä tunnet samoin, sillä Jumala rakastaa. Mä oon tuntenut aina, että mä oon hänelle rakas. Aamen. Aamen. Käykää ystävät tähän polvistumaan, niin siunataan. Kiitos Herralle näistä ystävistä, eikö totta? Otetaan tervetulleena heidät vastaan ja siunataan heidät kohta. Ja Jumala näköjään, Jumalalla on varaa lähettää tämmöisiä valmiita Jumalan valtakunnan työntekijöitä meille, isot joukot, että aika kiitollisena saadaan olla. Noustaan ylös ja siunataan. Ja sieltä Perttu ja Timo. Kiitos Jeesus siitä, että me saamme tässä hetkessä siunata näitä ystäviä tämän seurakunnan jäsenyyteen. Herra, kiitos siitä, että olet lähettänyt heidät tänne tekemään sitä työtä, joka heidän sarallensa on sinun osoittamasi työ. Herra, kiitos siitä, että he ovat tulleet uskoon ja ovat tänä päivänä uskonsa tunnustaneet, haluavat liittyä seurakuntaan, joka kulkee uskon tietä eteenpäin. Herra, anna sillä tavalla se armosi ja sinun laupeutesi, sinun armosi, että saamme yhteistyössä mennä eteenpäin, kokea sitä, että sinä siunaat heitä ja siunaat koko seurakuntaa heidän kauttansa. Ja Herra, sinun sanasi, sinun iankaikkinen sanasi ikään kuin leviää ja saa uutta voimaa heidän seurakuntaamme liittymisen vuoksi ja sen takia, että he ovat täällä tekemässä oman osuutensa meidän kaikkien taivastiellä vaeltamisen eteenpäin helpottamiseksi. Sinun sanallasi, Jeesus rakas. Luetaan Herran siunaus tässä yhdessä.
Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Olkaa hyvä, ystävät, voitte nousta ja tervetuloa seurakuntaan. Tervetuloa. Tätä on kyllä hyvä katsella. Kiitos Herralle. No niin, nyt on semmoinen aika, että pyhäkoulu alkaa. Eiks vaan, lapset sinne laitahuoneeseen pyhäkouluun ja sitten meille Jumalan sanaa jakaa pastori Tommi Suompää. Ole hyvä. Eikö ole ihanaa olla juhlassa? Tämä on hieno päivä. Kiitos ja ylistys Herralle, joka lahjojaan jakaa. Et me ollaan saatu tänään jo monenlaisia lahjoja, eikö totta? Ihania lahjoja. Tässä oikein innostuu. Jos päätät ryhtyä omakotitalon rakentajaksi, niin on hyvä selvittää, millaisia työkaluja ja varusteita siinä kaikkiaan tarvitaan. Jos ajattelet, että kyllä se vanha tylsä saha ja elämää paljon nähnyt vasarani riittävät, ei muuta tarvita, niin monia pulmia on epäilemättä edessä. Oikeat ja toimivat varusteet ovat talon valmistumisen kannalta perin tärkeässä roolissa. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus. Meidän on enemmän kuin tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikenteessä näinä hyvin epävakaina aikoina. Ensimmäisessä osassa oikeat ja toimivat varusteet -opetussarjaa me käsittelimme Jumalan sanaa, Raamattua, toisessa osiossa rukousta ja kolmannessa osassa puhdasta sydäntä. Tänään me katselemme neljättä meille annettua oikeaa ja toimivaa hengellisen elämän varustetta ja sen käyttöä matkallamme taivaan kotiin. Tämä varuste on halu palvella Herraamme. Miksi meidän kannattaisi tavoitella halua palvella Herraamme? Halu palvella Herraamme varjelee elämäämme. Ollaan avoimia sen suhteen, mitä Herra on varannut meitä itse kutakin varten. Haasteet, joita häneltä saamme, voivat olla hyvin moninaisia. Ne voivat olla erilaisia tehtäviä, kuten siivous, keittiö, miksaus tai rukoustyössä palveleminen, tai esim. Ilosanomasta naapurillemme kertominen, ja, tai Herralle, Herran meille siunaamista varoista uhraaminen, ja voimme näin olla hengellisen työn mahdollistajia. Ja niin edelleen. Moninaiset tehtävät. Mitä mahdollisuuksia on palvella Herraa? Jos et vielä tiedä, miten sinä voisit palvella Herraasi, niin hän näkee myös sinun halusi palvella. Ja uskon, että hän avaa myös ajallaan ovia. Haluan kuitenkin korostaa, että se, että haluamme palvella Herraamme, on jo itsessään merkityksellistä. Se itsessään on erittäin merkityksellistä. Jumala näkee meidän sydämemme, meidän halumme, kaipauksemme. Koen sanoa jollekin ystävälle, että se, että olet odottanut Herraa, on tärkeä valmistava osa tehtäviin, joita sinulle vielä avataan. Eli se odottaminenkaan ei ole sattumaa. Vaikka meistä voi joskus tuntua aika pitkältä odottaa Herraa,
Ihan niin kuin Herra ei aina näkisi eikä ymmärtäisi, että hei, tässä olen ja valmiina tekemään kaikkea. Ja Herra ei nyt vielä ole avannut sitä ovea. Mutta odotetaan Herra, sillä on oma paikka. Ja oli ne taivaasta annetut tehtävämme sitten mitä tahansa, niin meidän ei kannata lähteä kiertämään ja pakoilemaan Herraltamme tulevia haasteita. Ja jos homma yskii, niin anotaan, että Herramme antaa meille niihin myös halun. Tämä on äärettömän tärkeä tämä sana, halun. Toinen tessalonikalaiskirje, ensimmäinen luku jae 11. Paavalin toinen kirje tessalonikalaisille, luku 1 jae 11 ja 12. Sen tähden me aina rukoilemme teidän puolestanne, että Jumalamme katsoisi teidät kutsunsa arvoisiksi ja voimallisesti saattaisi teissä täydelliseksi kaiken halunne hyvään ja uskonne teot. Näin meidän Herramme Jeesuksen nimi kirkastuu teissä ja te hänessä. Ja meidän Jumalamme ja Herran Jeesuksen Kristuksen armon mukaisesti. Eli rukoile. Jos yhtään näkyy merkkejä, että en jaksa ajatella yhtään mitään Herran valtakunnassa, niin silloin rukoile. Et voi itse itseäsi jotenkin ohjelmoida, mutta voit pyytää, että Herra, auta sinä nyt. Anna sinä halu. Meille voidaan kyllä tarjota myös sellaisia haasteita hengellisellä kentällä, joita Herramme ei ole tarkoittanut meitä varten. Ja näissä ihmisten meille antamissa kuormissa me kyllä väsytämme itsemme. Herralta tulevien haasteiden ulkopuolella me koemme turhautumista ja olemme oikeasti vaaravyöhykkeellä. Ei anneta kuitenkaan minkään rajoittaa meitä antautumisessamme Herraltamme tuleviin haasteisiin. Eräs pastorina palveleva tuttuni kertoi, että hänellä ei ollut nuorempana televisiota, mutta eräänä päivänä hänen ystävänsä lahjoitti hänelle sellaisen. Vähän ajan kuluttua hän huomasi, että hänen armolahjansa eivät toimineet niin kuin ennen. Hän katseli ihan kontrolloidusti sitä televisiota, mutta se vei aikaa Jumalan hoidolta ja Jumalan suhteen hoidolta. Hän koki, että Jumala kehoitti häntä luopumaan TV:stä. Kovan taistelun jälkeen hän lopulta luopui siitä ja seuraavalla viikolla armolahjat toimivat hänen elämässään aivan erityisesti. Olen kiitollinen, kun meillä ei ole älykännyköiden ja tietokoneiden tarjoamien mahdollisuuksien lisäksi lainkaan kyseistä laitosta. Annukka vaimoni rukoili jo lapsena puolisokseen miestä, joka ei haluaisi TV:tä pitää, ja hänen rukouksiinsa vastattiin. Puoli vuotta uskossani oltua olin hankkinut oikein vielä suuremman TV:n silloin, niin annoin sen siis pois. Enkä jäänyt yhtään sitä kaipaamaan, enkä tiennyt yhtään siitä, että Annukka oli rukoillut tällaista puolisoa itselleen, että joka ei edes TV:tä haluaisi. Eli minut oli riisuttu aseista etukäteen, että en kaivannut sitä. Ei sillä. En halua tällä nyt sanoa ja olla tässä TV:n vastaisesti niin kuin markkinoinnissa. Ei sillä, etteikö TV:stä voi joskus tosi hyviäkin ohjelmia tulla. Ja esimerkiksi TV7 kautta voidaan saada oikein hyviäkin eväitä elämäämme varten ja niin edelleen. Mutta joskus on hyvä tehdä inventaariota ajankäytöstään, kuinka paljon elämämme kuuluu ruudun äärellä, on se sitten televisio tai kännykkä tai tietokone ja niin edelleen. Siellä sosiaalisessa mediassakin sekin voi imasta meidät mukaamme ja yhtäkkiä me huomaamme, että meillä jää oikeastaan muuhun aikaa kuin olla siellä sosiaalisen median sisällä. Eli hyvä miettiä myös millaisilla sivustoilla me seikkailemme siellä netissä. Eli meidän kannattaa tarkkaan laskea, millä sisimpäämme ruokimme ja mitä se ruoka vaikuttaa meidän palvelemisen halumme.
Eli tällä on suuri merkitys tähän juuri tässä, kun puhutaan siitä halusta palvella Herraa. Niin se, millä me ruokitaan meidän sisintä, se vaikuttaa siihen haluumme ihan suoraan, konkreettisesti. Elämä, josta Herramme oli valmis maksamaan niin paljon Golgatan keskimmäisellä ristillä, on liian arvokas tuhottavaksi välinpitämättömyydellä. Ei anneta meidän elämää tuhottavaksi. Se on aika paljon meidän valinnossa. Me ei voida niin kuin ulkoistaa, että se on se sielun vihollinen, joka on tässä kaiken syy ja pää. Me ei voida ulkoistaa sitä sinne. Eli mietitään, pyydetään, että Jumala antaa halun palvella häntä. Kun me keskitymme ylhäältä tuleviin haasteisiin, niin me vältytään monilta tuskilta ja katumuksen kyyneliltä. Luetaan toisesta Samuelin kirjasta luku 11, jakeesta 1, jakeen 4 alkuun. Toinen Samuelin kirja, luku 11, jakeesta 1, jakeen 4 alkuun. Vuoden vaihteessa kuninkaiden sotaanlähtöaikaan Daavid lähetti Joabin palvelijoineen ja koko Israelin sotaretkelle, ja he hävittivät ammonilaisten maata ja piirittivät Rappaa. Daavid itse jäi Jerusalemiin eräänä iltana, kun Daavid oli noussut vuoteeltaan ja käveli kuninkaan linnan katolla. Hän näki siellä naisen, joka oli peseytymässä. Nainen oli hyvin kaunis. Daavid lähetti hankkimaan tietoja naisesta ja hänelle sanottiin, hän on Batseba, Eliamin tytär, heettiläisen Uurian vaimo. Silloin Daavid lähetti sanansaattajat noutamaan naista ja tämä tuli hänen luokseen. Kuningas Daavidille kävi perin huonosti kuninkaiden sotaan lähtöaikaan. Hän ei ollut siellä, missä hänen olisi pitänyt olla, ja Raamattu kertoo meille, että aviorikos järkyttävinä seurauksineen ei jäänyt toteutumatta. Sinulle, joka ajattelet mielessäsi väärien valintojasi mittaamatonta hintaa, haluan sanoa, että meillä on uusien alkujen Jumala. Meillä on uusien alkujen Jumala, joka tahtoo armahtaa ja uudistaa meitä. Ei ikinä unohdeta sitä, että meillä on se anteeksianto niin lähellä kuin vain haluamme ja pyydämme. Herra on meissä ja hän haluaa antaa anteeksi ja haluaa antaa uusia alkuja meille kaikille, ihan jokaiselle. Uusien alkujen Jumala. Sitoudutaan meille annettuihin haasteisiin. Voimme olla myös varmoja siitä, että hän ei jätä uskollisia palvelijoitaan pulaan, kun joudumme taistelemaan kiusauksia vastaan. 1. Johanneksen kirja luku 5 jae 4. Elävän uutisen mukaan. 1. Johanneksen kirja luku 5 jae 4. Jokainen, kuunnelkaa tarkkaan, jokainen Jumalan lapsi pystyy näet Kristuksen avulla voittamaan halunsa pahaan. Tässä ei lukenut joka toinen. Jokainen Jumalan lapsi pystyy näet Kristuksen avulla voittamaan halunsa pahaan. Ilman Jeesusta, no okei, nostetaan vaan ihan kaikki vaan nöyrästi kädet ylhäälle. Ei onnistu. Ei tule mitään. Ja se on totta. Ilman Kristusta meille kävisi jokaiselle. Kukaan tässä salissa ei voi sanoa, että kyllä minä pystyn elämään, puhdasta elämää ilman Kristusta. Höpö. Ei pidä paikkaansa. Ei meidän kenenkään kohdalla. Mutta Jeesus, ihana Jeesus, jälleen saadaan kehua Jeesusta. Meillä on sellainen turvasatama, semmoinen turvakallio, että Jeesuksen kanssa me onnistumme. Halleluja. Kun olemme sitoutuneena Herramme meille antamissa haasteissa, ne varjelevat meitä monelta pahalta, johon meidän turmeltunut minämme voisi olla altis taipumaan, jos olisimme väärässä paikassa väärään aikaan. Ja siellä tänään saimme todistusta, että piti vaihtaa paikkaa. Näin se, kuulkaa ystävät, on. Silloin kun näyttää, että ei ole asia ole hyvä, niin silloin kannattaa väistää. Ja välillä tehdä ihan kunnon radikaaleja siirtojakin. Jos Pyhä Henki varoittaa meitä jostakin, niin otetaan tosissamme kaikki se, mistä hän meille puhuu. Ollaan kuulolla ja se mitä Pyhä Henki sanoo meille, se on aina meille parasta.
Se on aina meille parasta. Sitten halu palvella Herraamme antaa onnellisimman ja tyydyttävimmän elämän. Jos minulle tänään esitettäisiin tarjous, että saisin 3 miljardia euroa ja kutkuttavan mielenkiintoisen tehtävän jossakin menestyvässä bisneksessä, kaikilla optioilla ja luontaiseduilla, kunhan luopuisin uskostani ja haasteista, jotka Herra on minulle tarkoittanut, niin olisin hullu, jos vastaukseni ei olisi ehdottomasti ei. Olisin hullu. Herätään ymmärtämään, kuinka rikkaita me olemme Jeesuksen omina. Ei 3 miljardia ole mitään, jos ei ole Kristusta. Mitä hyötyä minulle olisi, vaikka omistaisin kuoltuani vaikka 9 miljardia euroa? Ja niin kuin nyt niitä oikein kaivetaan mediassa läpi, että kuinka paljon näillä olikarkeilla on sitä miljardeja siellä itse kullakin. Minäkin olisin siellä sitten niin kuin olikarkki, 9 miljardia. Mitä minä sillä tekisin ilman Jeesusta? Ei olisi kuoltua niin hyvä olla. Ei olisi. 1. Johanneksen kirja luku 5 ja 21. 1. Johanneksen kirja luku 5 ja 21 ja elävä uutinen sen mukaan. Rakkaat lapset, pysykää erossa kaikesta, mikä voi tulla teille tärkeämmäksi kuin Jumala. Eli tämä on se iso mittari. Mikä on meidän elämässä se tärkein asia? Taivaassa kysytään, että kuka sai hallita elämääni täällä ajassa. Jos asiani ei olisi kunnossa Herrani kanssa, niin sisintäni kaihertaisi koko ajan tietoisuus, että tuhoan väärillä valinnoilla elämääni. Ole siinä sitten onnellinen, vaikka olisi sitä mammonaakin ja monia sellaisia asioita, mitä monet ystävät tavoittelevat. Sananlaskujen kirja, luku 3, jakeesta 13, jakeeseen 17. Sananlaskut 3, jakeesta 13. Autua se ihminen, joka on löytänyt viisauden, ihminen, joka on tavoittanut ymmärryksen. Parempi on hankkia sitä kuin hopeaa, sen antama hyöty on kultaa arvokkaampi. Se on kallisarvoisempi kuin helmet, mitkään kalleutesi eivät vedä sille vertaa. Pitkä ikä on sen oikeassa kädessä, vasemmassa rikkaus ja kunnia. Sen tiet ovat suloisia teitä ja kaikki sen polut rauhaisia. Oletko sinä jo löytänyt hengellisen viisauden ja ymmärryksen aarrekätkön Kristuksessa ja hänen sanassaan? Valtavaa, mitä meille on tarjolla. Roikutaan Herramme helmassa, että hän antaisi meille lisää hengellistä viisautta ja ymmärrystä, jonka seurauksena haluamme palvella Herraammekin kasvaa. Jeesukseenhan on kätketty kaikki tiedon ja viisauden aarteet. Kaikki. Halleluja. Mutta tosiasia on, että ei elämä uskovaisenakaan aina ole ongelmatonta ja se halummekin palvella Herraamme voi joskus yskiä. Ihan meillä kaikilla. Joskus se voi yskiä. Mutta Jeesuksen kanssa elämä on aina elämisen arvoista. Tämä on semmoinen aarre, josta ei nyt kannata luopua, kun tämän aarteen on saanut. Ja ystävä, joka katsot tätä videota myöhemmin, tämä on sellainen aarre sinullekin, joka sinun kannattaa ottaa vastaan. Ota vastaan Jeesus Kristus sinun elämääsi. Pyydä syntejäsi anteeksi ja sitä, että Jeesus Kristus saisi olla sinun elämäsi Herra. Tällaista aarretta et tule saamaan mistään muualta. Näin se on.
Koen sanoa jollekin ystävälle, että olet tien risteyksessä, tärkeällä valinnan paikalla. Ano Herralta viisautta ja ymmärrystä, että voisit ja uskaltaisit tehdä hengellisesti oikean ratkaisun. Tiedostetaan, mistä löytyvät elämämme ne todelliset onnen avaimet. Panostetaan täysillä Herramme palvelemiseen omalla paikallamme, niillä lahjoilla, mitä olemme saaneet, ja emme koskaan joudu katumaan sitä päätöstä. Jokainen meistä on joutunut katumaan joitain päätöksiä, eikö totta? Ollaan kokeiltu ja todettu, että ei ollut hyvä päätös. Että en voi sanoa tällä puolella pönttöä, että olisi jotenkin niin kuin selviytynyt elämästä ilman sellaisia päätöksiä, että etten olisi joutunut katumaan. Ja uskon, että se koskee meitä kaikkia. Mutta nämä asiat on sellaisia, joita ei tarvitse katua. Halleluja. Näistä kannattaa pitää kiinni. Psalmi 73, jae 28. Psalmi 73, jae 28. Mutta minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Minä panen turvani Herraan Jumalaan kertoakseni kaikista sinun töistäsi. Halleluja. On mistä jakaa. Tämä Kristusaarre on sellainen, että tässä ei tule köyhemmäksi, vaikka muukin siitä tietäisi. Eli tätä kannattaa kylvää eteenpäin. Me tullaan vaan itse rikkaammaksi, mitä enemmän tästä aarteesta kerromme toisille. Tätä ei tarvitse salailla ja ei ole mitään salaisia pankkitilejä ja piilotella jossakin veroparatiiseissa tätä aarretta. Tämä aarre on sellainen, että tästä tulee vaan rikkaammaksi, mitä enemmän sitä kerrot toisille. Ja tästä voi ihan olla niin kuin aidon iloinen ja kertoa rohkeasti. Meillä on tällainen aarre. Ei anneta huijata itseämme, ei luovuta haasteista, joita olemme Herraltamme kohdallamme saaneet. Toki haasteet voi muuttua, toki, että se on niin kuin ihan luonnollista. Ei me nyt ihan samoissa haasteissa läpi elämäämme mennä, että toki näinkin. Mutta silloin, mitä kulloinkin Herra haluaa vaikuttaa, niin niistä haasteista, pidetään niistä haasteista kiinni, mitä Herra on antanut ja avaa. Ja tartutaan niihin ja pidetään niistä kiinni. Herramme kyllä auttaa puoleltaan niin, että me selviämme niiden keskellä. Lähetyssaarnaaja Pentti Manninen ja uskoon tullut maineikas ja herkkä harmonikkataiteilija Mauri Liukkunen pitivät hengellistä kokousta Helsingin Saalem-seurakunnassa joskus muinaisina päivinä. Manninen esitteli Liukkusen. Tämän illan vieraamme evankelista harmonikkataiteilija Mauri Liukkunen laulaa, soittaa, itkee ja puhuu. Ja tapahtuu juuri niin kuin Manninen oli ilmoittanut. Laitetaan mekin kaikki, mitä meillä on, peliin, että taivasten valtakunta saisi levitä kaikkialle. Laitetaan mekin kaikki peliin. Antaudutaan tosissamme täyttämään se oma paikkamme palvella Herraamme. Tästä tulevaa iloa ei voi verrata mihinkään, mitä tämän maailman keskeltä ilman Jeesustamme voisimme löytää ja saada. Sitten halu palvella Herraamme löytää kumppanikseen myös voiman Herralta tulevien haasteiden toteuttamiseksi. Minua säälittää ne monet miljoonat ihmiset, ja puhutaan varmaan miljardeista, jotka tänäkin päivänä palvovat ja kumartavat epäjumalan patsaitaan pelon vallassa. Heille ei ole luvassa voimaa, mutta kylläkin järkyttävä lista vaatimuksia näiden epämääräisten uskontojen johtajistolta. Ja henkivallat nauttivat jokaisesta rääkätystä ja huijatusta sielusta. Meidän Jumalamme antaa sitä vastoin kaiken tarvittavaan. Luetaan ensimmäistä Pietarin kirjeestä luku 4, jakeet 10 ja 11. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 4, jakeesta 10, jakeeseen 11 Jeesuksen nimessä. Palvelkaa toisianne Jumalan moninaisen armon hyvinä talouden hoitajina sillä armolahjalla, jonka kukin on saanut. Jos joku puhuu, puhukoon kuin Jumalan sanoja, jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman,
mukaan, jonka Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa ylistetyksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Aamen. Voima on luvattu. Mutta mihin meille voima luvattiin? Meille luvattiin voima siihen, että Kristus saa kunnian. Siihen on meille luvattu. Eli pyydä Herralta, että anna minulle voimaa, että kunniasi pääsisi minun elämässä esille. Siihen tulee voimaa. Siihen tulee voimaa. Amen. Ja Jumala ei anna meille sellaisia haasteita, joihin ei olisi jo voima varattuna. Eli se on jo edeltä annettu. Monestihan me mennään niihin haasteisiin vähän haparoiden ja epäille ja pelokkaana ja onko minusta ja mitä tästä tulee ja niin edelleen. Onko tuttua? Mutta sitten, Perttukin sanoo aamen. Mutta sitten kun olemme siinä tehtävässä, jonka Jumala on meille tarkoittanut, niin siihen vaan annetaan se voima. Että me saadaan ne haasteet ja tehtävät täytetyksi. Herran avulla, Herran kanssa. Voimaa annetaan siis tehtävän mukaan ja usein vasta tajuamme sen siis jälkeenpäin, kuinka Herra oli jälleen meitä vahvistanut. Efesolaiskirje, Paavalin kirje Efesolaisille 3. luku, jakeet 20 ja 21. Efesolaiskirje 3. luku, jakeet 20 ja 21. Hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme. Sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa, hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa, Jeesuksessa, kautta kaikkien sukupolvien, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jokaisen Jumalan lapsen sisimmästä löytyy sellainen voiman lähde, ettei meidän tarvitse ihan pienen mäen edessä pelätä koneen hyytymistä, jos Herralla on jotain suunnitteilla. Totta kai on tilanteita, meidän jokaisen elämässä voi tulla sairautta, voi tulla tilanteita, että me ei, vaikka haluttaisi, niin ei voida vaan niin kuin aktiivisesti olla liikekannalla ja näin. Mutta siellä, jos joudumme olemaan vuoteessakin, niin sielläkin me voimme palvella Herraa. Sielläkin me voidaan palvella Herraa. Mutta ei siis kannata lyödä jarruja päälle, jos saamme esimerkiksi mielestämme jonkun tehtävän, joka on meistä liian haasteellinen. On totta, että me selviytyisi siitä ilman Jumalaa ja hänen voimansa. Ja näin se pitää ollakin. Se olisi huolestuttavaa, jos ei se olisi näin. Näin se pitää ollakin. Me tarvitaan Kristusta. Jokainen meistä. Paavalin toinen kirje Korintolaisille luku 12 jae 9. Paavalin toinen kirje Korintolaisille luku 12 jae 9. Mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden kerskaan mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Luotetaan siihen, että Herramme tietää ja tuntee meidät tarkalleen. Ei hänelle tule koskaan virhearviointeja. Se on aika ihanaa, eikä totta. Me jokainen varmasti olemme niitä virhearvioita elämässämme tehneet ja nähneet, mutta hänelle ei tule virhearviointeja. Hänen voimallaan me voitamme haasteissamme. Koen sanoa sinulle, joka olet kipuillut voimattomuutesi kanssa, että Herramme on halunnut pysäyttää sinua etsimään tätä kautta hänen kasvojaan. Tulet ajallaan saamaan myös sen kaipaamasi voiman ylhäältä. Mutta nyt on aika etsiä Herran kasvoja. Herran kasvoja. Henrietta Seemiers kirjoittaa, onnistuminen Jumalan työssä on mukautumista hänen tahtoonsa ja työskentelyä hänen valitsemallaan tavalla. Kaikki, mikä on hänelle mieleen, onnistuu. Kaikki, mikä on hänelle mieleen, onnistuu. Halleluja. Ja joskus se meidän mielestä, se onnistuminen on erilaista kuin taivaan mielestä. Muistetaan myös se. Että meistä voi joskus tuntua, että me epäonnistuttiin pahasti, mutta silti se on tuottanut taivaalle
taivaan valtakunnalle kunniaa ja menestystä. Pelastusarmeijan perustaja kenraali Booth sanoi, anna minulle 2 antautunutta sydäntä, niin kaupunki muuttuu. Ihanaa. Ihana kokoontua pienelläkin joukolla rukoilee. Halleluja. Koko kaupunki voi muuttua. Jumalan kanssa meistä mahdottomaltakin tuntuvat esteet on voitettavissa. Mutta ilman Jumalaa kaikki menee solmuun. Ollaan siis helmassa kiinni. Herran helmassa. Halun palvella Herraamme arvo kirkastuu, kun ymmärrämme elämämme olevan lopulta niin lyhyt. Psalmi 103, jakeet 15 ja 16. Psalmi 103, jakeet 15 ja 16. Ihmisen elinpäivät ovat kuin ruoho. Hän kukoistaa kuin kedon kukka, kun tuuli käy hänen ylitseen, ei häntä enää ole. Eikä hänen asuinpaikkansa häntä enää tunne. Sain kerran kuulla Keski-Suomessa eläneestä pienestä pojasta, joka oli täällä ajassa olemukseltaan kuin Jumalan enkeli. Tuolle pojalle oli tärkeää, että mahdollisimman moni voisi vastaanottaa evankeliumin. Hän oli 7 vuoden ikäisenä lähtenyt reppu täynnä hengellisiä lentolehtisiä soutamaan soutuveneellä päästäkseen tiettyyn paikkaan, missä hän jakoi ne lentolehtiset. Hän sai suoritettua tehtävänsä kirjaimellisesti päätökseen. Kun poika ei kuulunut kotiin, häntä alettiin etsiä. Tyhjän repun löytyminen kertoi paljon pojan etsintään lähtiöille. Lentolehtiset oli viety perille. Kaatuneen veneen löytyminen valmisti pojan läheisiä yllättävästä perille pääsystä taivaan kotiin. Hänet löydettiin lopulta hukkuneena. Meillä ei ole aina vastauksia. Miksi? Mutta tämän pojan kohdalla hänen tehtävänsä tulivat täytetyksi. Nuorena on vaikea käsittää, etteikö muka aikaa olisi loputtomasti. Ainakin minä muistan nuorena, tämä kaikki on edessä. Aikaa on. Äkkiä on menty jo yli 50 mittaria. Miten tämä nyt näin meni? Olet varmaan huomannut kanssa, että aika äkkiä tulee näitä numeroita sinne elämämme vuosiin. Ja elämämme voi täyttyä monista sinänsä hyvistä harrastuksista. Ja on hyvä, että ollaan myös sellaisissa harrastuksissa, missä on ei-seurakuntalaisia. Ehdottomasti on hyvä, että siellä voimme olla majakkana tämän kaiken pimeänkin maailman keskellä. Mutta hyvä on pysähtyä myös sitä miettimään, että jääkö meille laatuaikaa toteuttaa sitten taivaallisiakin haasteita. Mitkä se sitten, mitä Herra meille tahtoo antaa. Ja asiaa on hyvä pysähtyä välillä pohtimaan. Elämämme voi olla niin ohjelmoitu, ettemme edes ehdi huomata, että kaikki ei olekaan kunnossa. On järkevää tehdä aina silloin tällöin analyysi omasta elämästä, missä mennään ja mihin kannattaa satsata ja mihin ei. Mutta muistetaan, Jumala on uusien alkujen Jumala. Älä ikinä unohda sitä, että jos tuntuu, että nyt täytyisi saada uusi suunta, niin Jumala on uusien alkujen Jumala. Psalmi 90, jae 12. Opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydämeen. Sitten halu palvella Herraamme saa palkkansa taivaassa. Jos me tajuaisimme, millainen palkkamme Jumalan meissä vaikuttamalla halulla ja teoilla on, pyörtyisimme. Ihan jokainen penkkiin kopsahtaisi, jos yhtään päästäisi syvälle, että mitä meitä odottaa. Niin on suuri tuo palkka. Eli emme kykene vielä täysin tulostamaan sitä tuolta meidän aivokoneistosta, että mitäs hyvää siellä oikein odottaa. Jotain niin paljon enemmän, jotain niin paljon parempaa. On järjetöntä pähkäillä, miten voisin välttää jumalalliset suunnitelmat, kun juuri niissä on elämämme suurimmat mahdollisuudet.
palvelemme sitten missä tahansa työmuodossa tai asiassa Herraamme. Ja se, mitä me sitten teemme Herrallemme, kannattaa tehdä niin hyvin kuin osaamme. Savolainen nuorten lauluryhmä vieraili seurakuntatalolla ja esitteli itseään. Myö ei olla mitään hyviä laulajia, mutta ei se varmaan häirihe, kun tämä kitarakkaa ei juu virreissä. Niinpä niin. Luetaan kolossalaiskirjeestä luku 3, jae 23 ja 24. Paavalin kirje kolossalaiselle 3. luku jakeesta 23-24. Mitä teettekin? Tehkää se sydämestänne niin kuin Herralle, eikä ihmisille. Tehän tiedätte, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Te palvelette Herraa Kristusta. Eli missä se meidän arki sitten, missä me toimitaankaan, missä työelämässä tai missä harrastuksissa tai missä tahansa. Me voidaan palvella Herraa siellä meidän työpaikoilla ja kouluissa ja elämän haasteissa siellä. Palvellaan siellä Herraa sydämestämme. Halleluja. Elämä on mielenkiintoista, kun missä tahansa voi palvella Herraa. Jokainen Herralle annettu sekunti on taivaan tiedostoissa. Ei tarvitse olla huolissaan, että keskustietokoneen muisti, ai se nyt varmaan voi pettää mun kohdalla. Tai sijoituksemme arvo romahtaisi niin kuin osakkeiden arvo osakepörssissä laman kourissa. Kaikki on taivaan tiedostoissa. Kaikki on taivaan tiedostoissa. Kaikki ne teot, mitä me tehdään sydämestämme Herralle, kaikki on taivaan tiedostoissa. Kaikki, mikä on Jumalan armon vaikuttamaa meissä. Halleluja. Luetaan toisesta korintolaiskirjasta luku 5, jakeet 8-10. Toinen korintolaiskirja luku 5. Jakeesta 8 jakeeseen 10. Mutta me olemme turvallisella mielellä ja haluaisimme mieluummin muuttaa pois ruumistamme kotiin Herran luo. Siksi pidämme kunnia-asianamme olla hänelle mieliksi, olimmepa kotona tai poissa kotoa. Sillä meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän ruumissaan ollessaan on tehnyt, hyvää tai pahaa. Se on upeaa, kuulkaa. Tämä hetki on, tämä on palkkatuomioistuin. Tämä on palkkatuomioistuin. Halleluja. Eräs ateisti uskotteli itselleen, Jumalan kiitos, että olen ateisti. Meillä taas on kyllä kiitosaihetta iankaikkisesti siitä, että me saamme olla uskossa ja saamme palvella Herraamme hänen antamissaan haasteissa. Jumala ei muista anteeksi pyydettyjä syntejäsi, mutta hyvät tekosi hän muistaa iankaikkisesti. Hebrealaiskirje luku 8 jae 12. Ja minä annan anteeksi heidän vääryytensä, enkä enää muista heidän syntejään. Valtavaa. Eikö totta? Aatelkaa. Tänäänkin, ehtoollishetken kun mennään, hän ei muista meidän syntejämme. Ja jos on jotain painolastia, niin ei muuta kuin heti vaan Herran puheille, että Herra, tällainen olisi. Anna anteeksi. Ja Herra ei enää muista sinun rikkomustasi. Saat aloittaa alusta. Halleluja. Herramme palveleminen ei aina ole inhimillisesti niin helppoa, mutta se kannattaa 100% varmasti. Matteuksen evankeliumi luku 5, jakeet 11 ja 12. Matteuksen evankeliumi luku 5, jakeet 11 ja 12. Autoita olette te, kun ihmiset minun tähteni solvaavat ja vainoavat teitä ja valhetellen puhuvat teistä kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemutkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Samoinhan vainottiin profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Se on vaan turvallinen merkki, jos vähän tulee semmoista kipinää. Ei pelästytä pieniä kipinöitäkään. Palvellaan rohkeasti Herraa, mitä sitten elämässä meidän eteen avataankaan. Ei anneta periksi. Tehdään kaikkemme Herramme apuun turvautumalla, niin että vielä kerran saisimme seistä häpeämättä Herramme ja kuninkaamme Jeesuksen edessä. Aamen.
Ja Herra, kiitos siitä, että saan pyytää oikein tässä meille kaikille. Anna minulle enemmän halua palvella sinua. Ja anna tätä halua meille kaikille. Herra, me tiedostamme, että ei meidän halu, se ei välttämättä aina oikein toimi niin kuin pitäisi. Mutta Herra, kiitos siitä, että meillä on lupa pyytää sinulta, että anna sinä tätä halua palvella sinua ja vaikuta sinä niitä edeltä valmistettuja tekoja, joita olet tarkoittanut meidän elämään. Kiitos, mitä sinä annat. Aamen. Siunausta kaikille. Aamen, aamen. Kiitos, Tommi. Tämä vetää meitä hiljaiseksi, mitä meidän Herra meille sai puhua. On siinä ohjelmassa siinä vaiheessa, että me aletaan valmistautumaan tähän ehtoolliselle. Ehtoollisen asetussanat on sitten Tommi Suonpää, joka siinä, ja leivän siunaa Timo Juntunen ja viinin siunaa Perttu Matlin. Mulla oli tämmöinen lista, niin missä vaiheessa jäi niin kuin epäselväksi tämä, että pannaanko me se kiertämään nyt vai... Otetaan, niin mä ajattelin, että ehtoollisen jälkeen, niin se on ihan sopivaa. Ja kun vanhemmisto käy sitten valmistautumaan tähän ehtoolliseen, niin me lauletaan yhdessä. Sitä laulun aika kirjasta siinä. Ristin luona paras paikka on. Ja laulun numero on 37. Ristin luona kiusatulla, enemmän vaivatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden, ristin luota pois. Ristin luona pois, ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, isä armahtaa vilastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla, paras paikka on. Ristin luona pohja kestää, armo huuto vastaan estää, kauhun kuiluihin. Sydän puhdistuu, sydän puhdistuu. Ristin luona ainoastaan, synnin perusta vastaan, voittoon saatu on.
No niin, tässä siirrymme ehtoolliseen viettoon. Ja sinä, joka katselet tätä myös videolta, niin voit varata siellä kotona itsellesi mehua ja viiniä myös, että voit sitten osallistua mukaan tähän hetkeen myöhemmin. Ja saanko pyytää teitä nousemaan seisomaan? Ehtoollisleipä on gluteeniton ja käy siis kaikille. Ja sinä, joka olet uskossa, niin olet tervetullut nauttimaan yhdessä ehtoollista kanssamme. Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Istukaa, olkaa hyvä. No, siunataan. Kiitos. Kiitos Jeesus rakas siitä, että saamme tänä päivänä olla tässä sinun kasvosi edessä, muistelemassa sinun kuolemaasi, sinun sovitustasi, sinun kärsimääsi. Kiitos Herra viattomasta verestäsi, jonka sinä Golgatalla vuodatit. Kiitos siitä, että siinä on vielä tänä päivänä parantava voima. Siinä on vielä elämän voima tänä päivänä. Herra, kiitos siitä, että jokainen, joka sinun veresi tänä päivänä osallistuu tämän ehtoollismaljan kautta, niin hän saa kokea sitä, että sinä olet hänen kansansa ja sinä olet antava hänelle elämän voimaa, unohtava kaikki menneet rikkomukset ja Herra, sinä teet sen armon jokaisen ehtoollisen tänä päivänä nauttivan ihmisen elämässä. Joo, kiitos. Kiitos Herra siitä, että sinä vuodatit veresi ja uhrasit itsesi, ruumiisi ja veresi Golgatalla. Saamme Herra osallistua tähän osallisuuteen sinun nimessäsi tässä hetkessä. Sä näet Herra siellä kotisohvillakin, kotialtareiden ääressäkin. Siunaat Herra tämän viinin, mehun, mitä siellä kukainenkin on laittanut. Sinä Herra siunaat ja saamme sen kautta Herra osallistua sinun uhri työhösi meidän edestä, Herra. Kiitos, että siunaat tämän pyhän hetken, mitä saamme viettää. Aamen.